No niin, Mika. Futurecup onnellisesti ohi ja kalenteriin jäi vielä tilaa. Mitä tapahtui? Kävin katsomassa jokkiskilpailua ja pari viikkoa sitten. Hivenen innostuin. Hivenen innostuin. Takaisin. Olen harrastanut aiemmin myös joka mies on urheilua. No niin. Täältä taas tullut. Kauanko on viimeisestä kisasta? 4,5 vuotta sitten ajoin. Mä voin laina-autolla ja siitä on vissiin 7 vuotta taaksepäin sitten taas kun omalla autolla ajoin. No tää meillä on alla Opel. Juu. Tässä on tämmönen keltamusta Opel. Joo. Kerro tekniikasta vähän, mikä sillä on. Tässä on polttomoottori edessä ja etupyörät vetää. Kyllä, ei jännittää nyt. Nytkö jännittää? Nyt vähän jännittää. Kummastako ovesta mennään siis? Nyt en vielä tiedä. Niin tekninen laji on tämä, että tuo aviaukko on täynnä kaikenlaisia verkkoja. No minä huomasin, että tältä puolelta eikä pääse helpompi. Kyllä melkein. No ne. Mä viritetään ensin tuo kuljettajan ovi kiinni, niin... Tännehän oli tullut meillä tämmönen NASCAR-verkko tämän vuoden alusta, mutta kun minun viimeistä joka mieskilpailusta on 4,5 vuotta aikaa, niin oli uusi juttu minulle. No. Sitten täällä on tämmönen kuminaaha, mikä pitää venyttää tuonne. Ei varmasti pääse ulos tuolta. Tappii kato, niin nyt se on, nyt on ovi on lukittu. Näillä eväillä. Nyt pitää päästä sisälle. Apumiehen pois. Noniin. Mitä tää on hieno laji? Syyvää sitten. Ei syyvän näköjään. Kiinni jos tarvii kato pumpulle vettä uusi jo. Ain, missä poja sähkötkö nähdä? Minäpä katon näkyykö siellä mistä se on. Siellä on syy miksi se on kärtsän. Sanko kiinni. Vielä. Pitää kakkeella että toi niitä se kyykki ennen. Minusta näytti, että ehkä ei ollut sulakin. Joo, tässä tuominen.
Tää savuutta päälle. Vittu, kun ei kyllä hirveesti nää aiot on. Hyvin tosiaan näihin tuli itseasiassa. Kolme sakki! Seuraava. Ja näin siellä kohtaa. Ei kun Erkkaa lapaa ja menot. Oliko hauska? Oli. Näki eteenpäin sen aikaa, kun näistä paloo tuo johto. Aha, no niin. 11 on kerännyt, se pitää lähteä. No niin. Tää on semmonen aktiivinen laji. No ei munkin se vaan heittää kohta paikkoja. No niin. Ei mun huoltaa, minä ajan. No niin. Nyt se on nyt valmis, saa petaa. Check. Ja sitten, kuka on semifinaalisti tästä porukalle? Kyllä ralli on mukava laji. Mitenkä että? Kyllä ralli on mukava laji. No niin. Täällä siellä. Vasiin keskustella. Panostuksen arvoista. Oli kyllä, että erittäin mukavaa oli. 4 lähtöä sain aijaa. Joo. Vaikka autosärkykin sitten tuossa, olikohan se finaalikarsinta tai joku semmoinen finaali, olisi päässyt A-finaaliin 4 siitä. Ja mikä tuli auto? Alatukivarren kiinike petti, ei pysty korjaamaan kenttäolosuhteissa. Aha, ruoste repesi irti. Ei ollut, kun se on niin kovat voimat on törmäyksessä. G-voimat? Kyllä. Joo. Mitä luulet, jääkö auto kotia vietäväksi vai En tiedä. Jätetäänkö tänne kentälle? Vähän on ollut. Kyllä minä sen kotia vien, jos se saa viikko. No niin. Iloisiin kuulumisiin. Kiitos.